Moi, mä oon Niko, mä oon Santtu, mä oon Siivo ja Tuula! Tervetuloa meidän kanavan odotetuimman videon pariin! Sanotaan kaikkeen kyllä! 24 tuntia! Ja arvatkaa mitä? Tää on jouluedition! Meillä on tänään täällä haastissa mukana Siivo ja Tuula! Se sanoo myös kaikkeen kyllä! Ja meillä on todellakin eeppinen yllätysvieras vielä tulossa, mitä me ei malteta oottaa. Eli tästä lähtee 24 tuntia, sanotaan kaikkeen kyllä! Kello on nyt 12 perjantaina ja jatketaan 24 tuntia tätä. Kyllä! Että tässä näin niinku voisi vaikka miettiä jonkun, mitähän mä keksisin? Niko, haluaisitko ottaa tatuoinnin? Ai nyt heti? Nyt heti. Tänään on Valk-in tattoo päivä. No niin, Niko, sulla on about 5 minuuttia aikaa keksiä sun tatuointi, niin onko mitään ideaa? Ei mä tässä oikeestaan. Mä otan sit varmaan tosta mun Spotifyn kuunnelluimman biisin sanoista semmosen motivaatiotekstin tähän käteen. Viimeisiä sanoja nikeliksi. Kyllä. Ei, se on hieno. Katsokaa sitä! Don't wait for luck! Älä odota onnea, vaan nyt heti laita ilmoitukset päälle. Älä odota onnea, milloin uusi video tulee feediin, vaan saat sitä ilmoituksen. Niinpä. Ei tarvi arvailla, että milloin se video tulee, kun teille tulee ilmoitus, että pum pum pum! Näin, Niko uhrautui, se otti Kidingsmiin oikeesti tatuaini. Kyllä, siinä hyvää suorittamista. Kiitos, nyt jättikääpä silleen likeen, huhu. Niin. Tai nyt päästään vasta videon pariin. Haluaisimme esitellä teille meidän yllätysvieraa. Yllätysvieras! Moi joulupukki! Moi! Sä oot vähän lyhyempi mitä mä kuvittelin. Ja mäkin olin, sä oot vähän pitempi. Voidaanko toteuttaa mun unelma, että sä oot pukkiin ja mä saan tuolla tämmösiä tonttusia? Kyllä, se itse sopii todella hyvin. Joten niin, iäkin ja sä oot mukana kyllä haasteessa. Haluut saada sitten lahja? Kyllä. Haluisitko joulupukki paketoida tämän meidän lahjan? Joo. Ihan hyvä pakkaus on. Niin, no, siinä tulee hyvä lahja jollekin. Siivo ja Tuula, kannattiko lähteä mukaan tähän haasteeseen? Kyllä. No, kenellehän me voitais antaa toi nainen lahjaksi? Kuka on semmonen, kuka naisista tykkää erittäin paljon? Mulle tulee vaan yksi ihminen mieleen. Tero! Joo, joulupukki, otahan tuo kantoon tosta, niin sitten lähetä. Sitten menoks? Ei vittu. Siellä heti. Sitten mennään kadun päähän. Ei saa kyllä. No kun pikkulapset katselivat, kun teillä on kävelevä lahjapakka. Joo, oikein joo. Ja joulupukki. Ei saa kyllä. Nyt teillä ole lahja. Onko sinä? Joo, pukki meidän. Terve. Vähdys. Joo, meillä on sulle joululahja, Tero. No niin. Ai se on alasta. Joo. Mä vien tän tonne kamariin. Sensoret! Sen tulee Hotte... Kato! Hotte Mertsinen! Hotte Mertsinen! Se oli Kiia! Se oli Kiia! Minä haluan pukin polvelle Nikon laulamaan joululauluja. Kuukuu se riemui helkäinen! Hirveetä paskua! Ei tule tänä joulua. Ootko salilla käynyt? Mä mietin, että haluaisitko käydä meidän kanssa nyt tekee pikku treeni tuolla ulkona. Ai että, ettien että, käydään tekevässä. No niin! Siivo ja Tuulalla asia. Vaihdetaan takkeja. Joo. No mietitkö sinä ilman huousuja tänne ulos? Terve! Oikein yllättävän mukaan tää sun takki muuten. Vasta pask! No niin, joulupukki, nyt ollaan saavuttu tänne ulkosalille. Katos, tässä on tämmönen liikenimeltä penkki. Sä oot varmaan tottunut joulusi siellä kirjeitten kanssa siellä penkillä istumaan. Tää on vähän erilainen. Tässä tehdään semmoista liikettä. Mä näytän sun. Miks vähän auttaa? Mä tuun. Varmistaja. Mä voin päästä eri. Okei, no koitepa. Toi jos saat ylös, oot kyllä melekonen jouluukkeli. Tää joulupukki, oletko sinä aivan? Joulupukki on nyt sen verran kovellon tason äijä, että se pisti kaikki painot vaan mitä täältä koko höstköstä löytyy ja katsotaan lähteekö sitten. Mitä helvettiä? Ei tunnu missään. Minulla oli tämmönen yksi kiekko, mä en saanut sitä ylös. Nää on vähän tuntemattomia paikkoja joulupukille nää kauppakeskukset. Tiedätkö missä me ollaan? Missä minä olen? Tää on semmonen nime, että joulupukkia katsotaan.
Mitä se, mikä ihmetyttää? Eihän tätä on meidän mettästä otettu tätä kuitenkaan. Ei, siis kaupakeskuksissa täällä tuo ihan niinku, tää on niinku kaupungin metsistä nää on haettu, että ei hätää pukki. Mennäänkö tänne joulutorille, kun meillä on nyt joulupukki ja kaksi tonttua? Mennään vaan. Kysy sä näitä tonttuita, onks tää sun tonttuja? Mistä sä tänne tuo? Meillä on kaksi joulupukkia. Mitä vittu? Ootko sä feikki pukki? Ei! Miks tuolla on toinen pukki? Mitä täällä nyt tapahtuu? Oh fuck! Oh fuck! Feikki pukki! Mitä helvettiä? Etkö sä oo oikee pukki? Mikä tää on? Joku muu! Varmaan pukeutu joulupukiksi. Aa, eli siis toinen oli feikki. Joo. No niin. Tilanne pelasi. Tää tuo on siis feikki. Tosta ylös. Oh, sori joulupukki. Ei mitään. Minäkin vähän pelästyin siinä. Kyllä täältä löytyy joulupukki faroja ja kaikki joulupukki valmella. Ne uikkaa nyt. Lapsi on meille. Tuon ilman Niko ja Santun kanavan. Pitäisikö meidän kaikki hakee ruokaa? Haluaisitko sä joulumuori opastaa tälle pukille, mitä siellä on? Joulumuori? Mitä sä mua oikein pidät? No pikku tautta. Mä oon lahjapaketti. Eli mennään hakemaan jouluruokaa. Halo? Joo. Mitkä nämä ovat? Siis tää on näitä sanotaan liukuportaaks pukki. Et näillä päästään alaspäin. Sun ei tarvii rappusia mennä. Tekee selälle oikein hyvää. Oho! Tää pukki on vähän mennyt Lappi-hörhöksi. Ei oikein ymmärrä tätä normimaailmaa. Mua on tänään jo tarpeeksi satutettu, kun mä otin tätä toinen. Niin mä keksin, että mä haluan nyt satuttaa noita muita. Ja mä löysin nää meidän vanhat hiiriloukut. Niin nyt tehdään tommonen hiirenloukkurata. Haluatteko mennä? Santeri! Jaa, joo. Mitäs te? Mitä? Hei, mä oon teille haaste. Haluatteko kävellä hiirenloukkuradasta läpi? Minä oon aina pitänyt haasteista. Eiköhän lähetä. Okei. Ensin laitan kilpailijoiden silmät sidoksiin. Ei. Mä laitan tähän matkalle noin hiirenloukut. Ja pitää tähän pöytään asti päästä koskemaan seinään. Varo hiirenloukkuu. Oho, siinä! Ai! Asuko? Oho, siinäkin! Ai! Käsit perille. Et osunut kuin kaikkiin merkein. Oi, oi, käsillä. Joulupukki tulee käsillä. Vaara, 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 vaara. Vaara, parhaa! Aika... Tervehdys. Mitäs tuolta jääkaapista oikein löytyskään? Annetaan näitä sille pojalle. Haluaisitko sitä tällaisen syödä? Onks tää habanero? Katotaan. No, okei. Okay. Oikein aikkaa. Haluais kiinni ottaa? Onks hyvä? Ei se oo tunnu mitään. Sehän se siiva ja tuula on. Kova mimmi. Haluatko maistaa? Hei, en halua. Joo! Hei, halua. Kuulitko? Koko homma. Ota. Aa! Ota! En huijaa, en! En huijaa! Niko, ei kestä tulista. Voinko se polttaa? Saa muutakin kuin kinkkua välillä syyä, niin... Oh, pukki ei tainu... Oh, ei mulla hauska juttu, kun joulupukki ei varmasti tiedä mitä on energiajuomat, niin nyt annetaan sille energiajuoma eka kertaa ikinä. Tiedätkö mitä tää on? No en kyllä tiedä. Toi onpa se vähän viileä. Toi on semmoista kuin ES. Siinä tuli Jonne. Joulupukki Jonne. Pärinä varoitus, nyt alkaa pärinä. Joulupukki ja pärinä. Oh my god. Me kuultiin vähän tornihuhua, että jossain näissä rakennuksissa on bileet. Joo. Niin me mennään nyt kuokkimaan sinne. Ja koska joulupukki ei tiedä oikein biletyksestä mitään, niin me haluttiin totta kai ottaa sen mukaan. Niin joulupukki tänään pääsi näkemään, mitä tää nuorten elämä on. Joo, joo. Nyt mennään etsi ihmiset. Terve. Kato, pukki, mihin me ollaan tultu. Oho. Täällä on paljon nää nuoria ihmisiä. Jee. Mutta nyt nauti ajastas. Ahas.
kasvai silviisiin, meni vähän myöhäiseksi ilta. Ja arvotkaa mitä? Pukkia ei näy missään. Pukki on hukassa, mutta ei se anneta haittaa. Äänikin on mennyt, niin. Mutta kyllä video jatkuu. Niin. Siivoja Tuula, sinä näytät vähän siltä, että sinä olisit nauttinut alkoholijuomia. Tiedätkö sinä, että työajalla ei nautita alkoholijuomia? Mä olen pilettänyt eilen. Tiedätkö sinä, olet meillä töissä ja miltä tämä kämppä näyttää? Ensin, ei näytä siivotulta. Ensin joo. Tehdään työt, sitten huvit. Kattokaa, täällä on kiinalainen. Minus 50. Haluatko heittää noin Nikon päälle? Päästä mun kauneusunet. Nyt kun sulla on märkä naama, niin sähän voisit mennä vaikka vaatteessa päällä suihkoon. Joo! Mene! Menetkö? Joo! Mä just heräsin. Mene! Mä otin eilen tatuoinnin, niin mä haluan, että Santerikin tekee jotain tyhmää tällä videolla. Niin Santeri, haluaisitko, että muotoillaan noita sun kulmakarvoja vähän? Että nypit mun kulmakarvoja. Ei, vaan kun kiekiä vähän voisi niitä ajella vähän. Ajella? Sonne viilto siihen. Tohon noin. Kato, kun kyllä ne kulmakarvat kasvaa takaisin. Tatuoinnin. Ai viilto tähän? Joo, semmonen vino. Aina mun pitää tehdä? Siis sillä vaan vedät siitä niinku. Haloo! Kumpi? Apua nyt vähän! Seis! Oikeesko me vedetään mun kulmakarva? Apua! Vitu hyvä! Vitu hyvä! What the fuck? Pakellaan. Katsokaa. Eikö tyylikäs? Sitä saa mitä tilaa. Tilatkaa se kanava! Ei tilatkaa, älkää vaatteko onnea. Verna Edit lähetti meille Instagramissa, että haluatteko antaa jollekin teidän seuraajista joululahjaksi Niko Isanttu Hupparin? No, kyllä haaste, eli kyllä halutaan. Hottest and softest merch in the game! Että nyt tulee Instagrammin arvonta tulille. Se on vielä pari päivää voimassa tämän videon julkaisusta, eli käykää sinne kommentoimassa, niin voitte voittaa Hottest and softest merch in the game. Ja seuratkaa IGES. Hei, tapellaan. Tää on kyllä haaste. Sorry, bros, ite halusin. En ikinä ala siivoja Tuulaa vastaan. Ja voittaja on... Siivoja Tuula! Nyt keksittiin juttu. Kerro sinä sen tiedät. Okei, elikkä siis... Satuin tuossa huomaamaan, kun Niko kieriskeli täällä sängyllä. Ja sitten satuin huomaamaan sellaisen pienen jutun. Että tää ei maha ole siellä. Että täällä on aika karvaset paikat. Tässä sanotaan. Elikkä haluaisitko sä seivätä ne pois? Ai! Ala, haista papa. Mitä? Hei, ihan kiriks mii. Haluatko ottaa tää sun naamaa? En halua. Haaste. Ei piivaa, taitaa arvistaa mitä seuraavaksi on luvassa. Ei! Haluatko ottaa tämän sun otsaas? Ei! Hei! Onks nälkä? On. Mennäks mäkkäriin? Mennään. Taas syömässä. Voitteko tehdä siihen liittyen biisin? Joo. Ai mäkkäriin menee minne? Joo, mäkkäriin biisi. Esku. Ok, mäkkäriin meno biisi. Me mentiin mäkkäriin, osta juustoi, eurojuustoi. Me mentiin mäkkäriin. Siivoja Tuula, mulla on sulle tehtävä. No. Lähde menee. Hän menee. Okay. Lähde menee. Hei. Pihlainen päästi eroon siitä. Jep, se on sillä sipuli. Nyt ollaan 24 tuntia sanottu kaikkea kyllä ja vähän yliajallekin mentiin, että tämmöstä sekoilua taas. Te rakastatte niin paljon näitä kyllä videoita, niin me annetaan teille nyt vielä yksi mahdollisuus saada yksi lisää näitä. Elikkä, jos me saadaan jouluaattoon, eli 24. päivä tätä kuuta mennessä, 150 000 tilaajaa, niin me tehdään vielä yksi kyllä haaste, ja se tulee olemaan special edition. Meillä on ihan huikea idis siihen, että nyt sitä tilausnappulaa pohjaa, niin me saadaan super kyllä video tehtyä vielä. Ja nyt kun teitä on siellä 37 000, niin jos jokainen teistä katsojista laittaa tästä videosta linkin vaikka yhdelle kaverille, niin sillä helposti päästään tähän tavoitteeseen. Ja siis oikeesti tää idea, mikä meillä on, se on ihan sika hyvä ja se
se liittyy myös teihin. Te pääsette siihen mukaan. Vink, vink. Että nyt smash that subscribe button. Ai niin, päivän kommenttien pariin. Teidän kanava on mun listalla ykkösenä. Ja mä aion vielä ostaa joululahjan rahoilla teidän huppariin. Kiitos. Goals. Saatte jouluksi rahaa, niin sit siitä heti yli hupparit ostoon. Niinpä. Kyllä, hottest merch. Syökää kanaa kommentoi, miksi kanavan nimi on Niko ja Santtu, eikä Santtu ja Niko. No sen takia, mitä mukaan kuulostais, moi mä oon Santtu, mä oon Niko. Se ei rimmaa yhtään, se on moi mä oon Niko, mä oon Santtu. Kiitos, hei hei. Hei. Tykää ja... Tuu leikki mun lemmikkiin!